Moro! Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaisesti ehdottoman oikeat mielipiteet. I myself will carry you to the gates of Valhalla. Vaikka se ei suomalaisessa politiikassa kovin muodikasta ookaan, niin mun mielestä asiat pitäisi ottaa asioina ja argumentit argumentteina. Tuli se aloite mistä tahansa puolueesta. Mun mielestä monet vasemmisto-arvoliberaalit ajatukset on hyvinkin kannatettavia. Siinä missä mä oon toisinaan symppaillut mediariipottelemia perussuomalaisia jo ihan siksikin, että mä yritän katsoa politiikkaa tän perinteisen puoluehegemonian ulkopuolelta. Ja tietysti myös siksi, että persujen politiikassa on herran vihaisen ja työväenluokkaisen populismin lisäksi ollut paljon hyvin perusteltua konkretiaakin, eikä vähiten nykyisen puheenjohtaja saa Jussi Halla-aho ansiosta. Mutta nyt vettää Halla-aho ja persut kyllä sen verran alta rimaa, kun omaa jäsenrekisteriä lähdetään käyttämään sisäisten puhistuksen työkaluna. Millaisen viestin tää lähettää perussuomalaisten kentälle tai muille puolueille, kun puolueen puheenjohtajista seuloo jäsenrekisteriä pettureiden löytämiseksi puolueesta? En mä sitä vasemmisto-opposition natsi- ja rasistin rääkymisestä ole erityisesti koskaan ollut innossani, mutta ei perussuomalaisille myöskään aina voi tulla yllätyksenä, että miksi tuollaiset stigmat tarttuu teihin niin tiukasti? Vai millaisen yhteiskuntaan tällainen omien joukosta pettureiden seulominen ja oman puolueen riveissä tehdyt puhistukset teidän mielestä oikein voisi viitata? Viimeisen vuoden ajan mua on kosiskeltu perussuomalaisiin monta kertaa ja mä oon aina sanonut, että mä aion moistais harkita ennen kuin älyvapaimmat agitaattorit kuten hakkaraiset niikot ja kiemungit on kasvanut aikuisiksi tai lähteneet puolueesta. Mutta nyt persujen puheenjohtaja välättelee sellaisia otteita, ettei mua kannata kysellä mukaan enää vitsillä. Vai mikä ihme kannustin tällaiselle yksityisyyttä ja vapautta arvostavalla ihmisellä olisi sitoutua puolueeseen, joka rahoittaa jäsenmaksuilla puoluetoimistolla harrastetun stasilarppauksen? Mä oon allekirjoittanut ainakin piraattipuolueen ja liberaalipuolueen kannattajakortit ja muistaakseni myös feministipuolueen. En ole ihan varma. Tieteessä ei kuitenkaan parempaa tapaa löytää totuuksia kuin ravistella luutuneita asenteita ja ajatuksia alistamalla ne kritiikille ja kilpailulle. Ja sama koskee luonnollisesti politiikkaa. Mä ymmärtäisin erottamisen tilanteessa, jossa puolueen jäsen aiheuttaisi puolueelle taloudellista vahinkoa tai vaikka yrittäisi mustamaalata puoluettaan tekaistusyytöksi. Jos jäsen kuitenkin tulee erotetuksi puolueesta siksi, että yrittää ylläpitää sitä persujenkin ahkerasti promotoimaa kansanvaltaa tukemalla pienpuolueiden mahdollisuutta nousta haastaan vallanpitäjiä, niin ehkä se vasemmistopuolueiden märkä unelma persujen rautasaappaiden kopsesta ei olekaan aivan pelkkää mielikuvitusta.